Joo, eli Iisalmessa on sitten heinäkuussa tämmöiset festarit, kolmepäiväiset oluset, olutjuhlat, 10-18.7. Ja siellä on Suvi Teräsisko, Juha Tapiota, Anssi Kylä, Happorario, Kolmoslainen ja Eeri. Tuommoisia esiintyjiä on siellä ja Tämähän on K18 tapahtuma sitten. K18, että alaikäiset ei sinne pääse kyllä. Ja siinä näkyy nyt lippujen hintoja, mitä ne on, portilta ja ennakkoon. Ja sitten toinen tapahtuma on Rokkiset. Se on keskiviikkona 9.7. Siellä on Sini Sapotake ja HVG. Ja tämä on sitten päästetön tapahtuma, eli nuorille. Ja kumpankin tapahtuma, minä olen arvonnut nyt pari lippua. Eli olusille. Se on K18 tapahtuma ja sitten tänne nuorten Rokkisille ja tänne ei ollut sitä ikärajoja, että se on nuorille. Ja nyt tehdään niin, että kirjoitatte vaan sinne kommenttikenttä, että kumpanko työ ottaa menössä ja minkä takia työ haluatte sinne. Eli mitään muuta sinne ei tarvitse sitten laittaa. Ja tuolta vielä nettisivulta pystyy katsomaan www.oluset.fi, niin sieltä löytyy sitten tietoa kaikista näistä Rokkisista ja olusista ja esiintyvistä ja näin. Ja sinne pystyy myös vippilippuja sitten ostamaan. Vippilippujakin jos haluaa, että se on sitten siellä omaa teltta ja tämmönen ja omat systeemit. Että sieltä nettisivuiltakin katsoo niitä tietoja. Näihin kupiin ja näihin tunnelmiin.